oikeudelta ei paeta. Pääosissa Jussi Tuvaila. Sekä Rami Kuvaila. Illan erikoistähtenä vihreä palmukasvi. Sekä joukko vierailevia tähtiä. Illan episodissa kuolleet kytät eivät syö donitseja. Seis on se pidätetty. Kuinka löysit tämän? Se on semmoinen johtava. Löytää minua täältä piilopaikasta. Taidanpa ottaa pienet maistiaiset. Sein! Olette pidätetty. Ei oo. No, saattais onnistua kyllä ilman avaimiakin, mutta mitä mä saan siitä? Vähemmän ehkä linnaa. Tai ei hakata siitä. Nyt joo. Virta. Tässä poliisipäällikkö Lasar. Päivä, herra Lasar. Olette viimeksi tehnyt niin hyvää työtä, että annanpa teille hieman palkallista lomaa. Miltä kuulostaa? Kiitos, herra Lasari. Se tulee tarpeeseen. Hei, Hartikainen. No mitä? Lasari soitti ja antoi meille palkallista lomaa. No hemmetti. Mä lähdin sitten tästä samaten lähteä. Morjens! Moro!
virtaa. Ei. Ilmari pihaa. Virta puhui hänestä joskus. Mitä hän sanoi? Sitä varmaan mennä jututtamaan Rauha Virtaa tästä asiasta. Päivän Rouva Virta. Me on Harri Käännänen, mutta me tavattiin lyhyesti tätä Virran hautajaisessa. No terve. Sä oot sinun poikani ystävä. Mä puhukin sinusta aika useasti. Kyllä, tulin esittämään teille muutaman kysymyksen. No tuu peremmälle. Kahvia? Joo, mä tiedän. Poikani ehti kirjoittaa paperille nimen Ilmari Pihaa. Tunnetteko te hänet? Kyllä joo. Hän ja minun poika oli ystäviä nuoruudessa. Mutta sitten he ystävyys kariutui, kun molemmat pyrki poliisikouluun. Ja valitettavasti Ilmari ei päässyt mukaan, koska viimeisen aloituspaikan sai minun poika. No Ilmari ei pitänyt siitä ja pisti välit poikki. Myöhemmin me kuultiin, että Ilmari oli menehtynyt työtapaturmassa. Missä työtapaturmassa? Hän tukehtui ilman loppumiseen, kun hän ei löytänyt ulos huoneesta esityksen aikana. Mitä hän teki työkseen? Hän on pantomiimikko. Traaginen tapaus. Kiitos Rouva Virta. Tästä oli suuri apu. We'll be right back.
Sinä olet siis Verran murhaaja. Miltäs teistä nyt tuntuu, kun saitte kiinni parinne murhaajan? Hyvältä. Oikein hyvältä. Ja mitä aiotte tehdä tämän jälkeen? Ainakin toisen elokuvan. Hartikainen. No? Mä oon ihan varma, mitä sä oot tekemässä. No totta kai, tää täka kertaa on. Tällä nyt saamari häiritse. Herra Sänne. No? Harmaa vai sininen johto? Sininen. No just.